Tervetuloa meille kotikunnan asuinkotiin. Asuinkodista löytyy 39 palveluasuntoa. Asunnot ovat 2 huonetta tupakeittiöllä, kylpyhuoneet ovat tilavat ja esteettömät. Kooltaan asunnot ovat 40 ja 45 neliötä. 45 neliön asunnossa on pieni parveke tai patio. Asuinkodissa on myös asukkaille vapaassa käytössä yhteisiä parvekkeita, sisäpiha ja yhteisiä kodinomaisia sekä esteettömiä tiloja. Tarjoamme asukkaille turvallisen ja yhteisöllisen kodin, jossa jokainen saa elää itsensä näköistä elämää. Kotikunnan viihtyisä ruokasali on avoinna vuoden jokaisena päivänä. Ruokasalissa asukkaat voivat ruokailla aamupalan ja lounaan. Myös talon ulkopuoliset ruokailijat ovat tervetulleita. Keittiössämme valmistetaan ateriat aamupalasta iltapalaan itse. Kuntosalimme on suunniteltu ikäihmisiä huomioiden ja onkin asukkaidemme vapaassa käytössä. Meillä on myös asukkaille viikoittain ohjattua tuolijumppaa ja ulkoilua sekä muuta virikeohjelmaa. Kotikunnassa työskentelee oma työhön sitoutunut henkilökunta, joka vastaa asukkaiden hoidosta ja hyvinvoinnista.